Olen sanonut tuossa äsken, että tämä on paluu kotiseudulle, mutta mitä muuta tämä näyttely on? Miten kauan tämä on täällä nähtävissä? Tämä näyttely, joka avautuu 26.4. plus tuossa, niin on 1.6.2019 asti auki. Ja näyttely on kokoelma näyttely, eli teoksia on vuosien varrelta useista eri kokoelmasta, Emmalta, Kiasmalta, Pro Artibukselta, Vihurin säätiöltä. Tarina on ehkä vähän hajanainen, mutta jokaisella työllä on kyllä oma tarinansa. Mutta mä oon aina sitä mieltä, että katsoja saa tehdä tulkinnan itse ja löytää sen kertomuksen sieltä itse. Kerro tuossa, että pari työtä on syntynyt tämän näyttelyn pystyttämisen aikana, eli ilmeisesti työskentelytapasi on aika nopeakin sitten tarvittaessa. Työskentelen aika ajoin vauhdikkaasti, että silloin saattaa syntyä niin kuin useampi työ niin kuin vuorokaudenkin aikana, ja joskus ne onnistuu sillä tavalla, että ne saadaan kokoon myös nopeasti. Että tällä on teoksia, jotka on tapahtunut vauhdilla, mutta myös teoksia, joita on työstetty kuukausia. Että esimerkiksi pääsalissa, Ryynäsen salissa löytyy joutsen, jossa on applikoitu pinta, niin se on kestänyt. Sanoisin puoli vuotta aikaa ja työskentelyä. Onko oikea johtopäätös, että Enonkosken pujalle luonto on aika lähellä? On. Luonto on lähellä ja luonto on sekä nautinto, että se on jossain vaiheessa ollut risusavotta paikka, että sekä kärsimystä että iloa siitä saa.